kemian opetuksessa voisi tehdä tämmöisiä lyhyitä videoita kemiallisista reaktioista. Ja sen voisin tehdä tällä iPadilla ja appillä, joka nimi on Vittle. Näitä Teach Me ja muita vastaavia appeja on aika paljon. Mutta tämän mielestäni ehkä se, joka toimii parhaiten kaikista. Aloitan uudella Vittlellä ja laitan nyt nauhoituksen käyntiin. Eli nyt ääni tulee tästä iPadista. Aloitan piirtämällä happiatomin. Ja siinä on 6 elektronia. Ja vastaavasti vaihdetaan väriä. On vetyatomi. Ja siinä taas nostan 1. Ja voin sitten valita tämän yhden tästä ja siirrän. Ja tämä toinen yhtyy tällä tavalla. Ja kun kirjoitamme tämän uudelleen, se voisi näyttää täältä. Tämä opas on nyt tällä valmis. Voin jakaa sen jonkun videojakelujärjestelmän kautta, jos niin haluan. Tämä on erittäin helppo käyttää.